sekoittaa ylivoimaa aikaa. Ei tässä niinku ketterä minkäänlaista pakkopeliä ole aikaiseksi saanut, mutta suoraviivaisesti he jääkiekkoa pelaavat. Greg Morrow saa paineen tällä kertaa Aleksi Akkilalta. Eikä tässä tuumaakaan ole kyllä ketterä peruuttelemaan tullut vielä. Tulee yksi laukauspaikka! Ketterä johtaa 1-0! Se painuu vastustamattomasti maaliin. Se on Väinö Liikonen, joka siellä saa jousipyssynsä viritellä, laittaa nuolen pesään ja painaa. Se ei ole ylivoimamaali. Joukkueet ovat juuri tulleet täyteen. Mutta onpa hienosti voitettu kamppailutilanne ketterältä päädystä. Greg Morrowkin 3-metrinen 200-kiloinen iso mörsseli jää siinä kakkoseksi. Rapulla puolella Liikonen virittää niin paljon kuin kämmereistä lähtee, ja kyllä se lähtee. Ketterä 1 Saipa 0. Metsä mainio. Nyt löytyy hyvin tilaa oikealta. Tässä tulee itse asiassa täyteen vauhtiakin vielä melkein Vainikaiselle. Kyllä se sinne menee. Mä en tiedä, meneekö se Vainikaisen uitto suoraan. Mun mielestä näyttää, että se ei menisi suoraan, mutta jostain se kiekko sinne maaliin päätyy. Laittaako veli poika sitten? No varmaan laittaa, kun se on Vainikainen edes askissa. Hivenen verran menee 80 ja 90. Itsellä nyt tästä tilanteessa sekaisin, mutta ei se väliä ole. Valtteri Lipiäinen ajaa sinne maalin eteen. Taitaa mennä omista. Eli kyllä Valtteri Lipiäinen tästä maalin itselleen se taitaa saada. Joo, se menee ketterä pelaajien luistimista. Tätä Valtteri Jeskanen olla se epäinen pelaaja, mutta kyllä tässä kuitenkin sen sitten Valtteri Lipiäinen onnistuu tekemään, eli velipoikansa taakse maalin. Kautiainen saa siellä kovan tällinen sitä mieltä, että siitä olisi pitänyt tulla lisää jäähyjä Saipalle. Niin, vielä tuohon vertaisen malttiin palatakseen, niin pidän kyllä siitä, että sitä malttia löytyy, mutta tiedä sitten, että onko sitä vähän liikaa. Onko sitä Karvisella? Jeskasella sitä nyt oli vähän liikaa. Viimeistely on sikamaisen tyly. Kyllä kiekon riisto slotissa kääntöä rystyy yläkulmaan, niin siinä on vaan jotain. Siinä on vaan sitä jotain. Saipa tekee alivoimamaalin. Jeskanen ottaa tämän oman piikkinsä. Herranen aika, mikä viimeistely. Siinä lähdetään turhaan kämmenelle kääntämään. Arjen roppelmaisesti vasenta jalkaa vapaaksi etsimään vaan. Se lähtee vielä kovaa. Se lähtee vielä kovaa se rysty siitä lavasta ja aivan yläkulmaan. 2-1 Saipa. Maalin ei osu omien pelaajien mailojen lapoihin, niitä ei siellä kohdin ole. Toimitus lähtee! Mene maaliin! Mene maaliin! Ketterä tasoittaa ylivoimalla, se on juuri kiekon verran yli! Se on juuri kiekon verran ylisin. Meinaa patterit loppua, mutta sen verran siellä on vielä latausta, että se jaksaa lirua. 2-2. Yegor Tsitsikov sen sieltä ohjaa. Mailat on jossain ja hanskata, kypärätä, kaikki on hävinnyt, mutta mies tasoittaa tämän pelin. Huhtava katselee taululle, mutta joutuu pettymään. Kiekko käy maaliviivan yli. Kyllä se käy. Tuomari on ensinnäkin siinä erinomaisen hyvin sijoittuneena. Se on noin, mitä sitä näkee erittäin hyvin. Se on noin kiekon verran maalissa. Mä kyllä tiedän, ohjaako Tsitsikov sitä oikeasti vai tuulettaako vaan nälkäisemmin. ...14 sekuntia aikaa. Raamankaareitahan tää on ollut tosi hyvä jääkiekkopeli. Ei tarvi mennä jatkoille. Aloitusvoitto 100 246-0 Lapaan ja Fitzgerald töyttää tämän pelin kansiin ja kirjoihin. Painaa sinne kilpi yläkulmaa, joka on normaalisti räpylä yläkulma. Lipiäisellä se on kilpi yläkulma. Ja tämä peli taitaa olla paketissa. Maalitekijänä Kevin Fitzgerald. Onpa upea tuo Koskerannan aloitusvoitto. Se tulee täsmällisesti niin kuin DHL-paketti.
siihen askelmerkeille. Ketterä tähän kohtaan, että vielä aika lisän ottaa. Maali tyhjäksi. Viisi kenttäpelaajaa tietenkin jäädä, kun siellä on se iso vitonen. Vieläkö Koskeranta ison aloituksen käy voittamassa? Ei voita. Röykkäästi lähtee vielä kertaalleen. Shekotsov nostava, saako? Ei saa Saipa tuota aluetta voitettua, tai siis Ketterä ja vieläkö Meskanen puttaa. Ei puttaa myöskään tyhjiin enää. Tämä ottelu päättyy Saipan 2-3 voittoon. Voittomaalin tekijänä Fitzgerald. Ei se kaukana ole. Tämä oli hyvä jääkiekkopeli. Mä en tiedä, Virra-Pekka voi olla kanssani asiasta heidän joukkueen osalta eri mieltä.